Lähtekö hakemaan jo? Vaikea lähtee vaan. Mistä ne ampuu? Mistä ne ampuu? En tiiä. Tuolla. Tuolla tuo vene vittu. Oi. Mikä laiva tuli ja vittu abrajaa. Tuo hirmu pornokuvaa vielä. Niinku kriakku. Se talo hajos. Hajottuvat meidän kämppipaikan perhana. No tuo Marko perkele nyt on tuolla väärällä puolella. Niin on. Oi! Mie lähin helikopteriin. Mie tarviisin nyt jonkun mekaanikon tämän avuksi. Oho. Myö apukuskina sulla tossa. Joo. Tää huonomma kun me omalla snaipalla ammumaan. Oi. Mitä vittua se tei? En minä oikein osaa lentää, kato se on se. En minä nyt kuvitellut ihan noin tuossa kävis, mut saa mie joku kopaan kuolemaan. Squad mate. Tipuin päälle. Täällä näinkin. Ei näe laivoja. Ei tuossa. Oi, nyt kun ois joku sinkomies. No vittu mies paavallasi on ihan eri paikassa. Ihan kiva tässä kahden helikopterin välissä, eli ollaan piilossa. Ai, kiri. Tuu. Tiedätkö mukaan missä vielä on? Fuck! Tää on paska. Ei puukolla toi yhden. Todelle! Me on vähän jumissa. No niin osa. Eikö me ovat me kuollaan ihan just. Joo, me on hyvässä piilossa. Vittu pakko oli vaan jossain piilossa, kun meidän kyykkiin tossa. Hyvä vittu Marko lentelee vaan yläpuolella koko ajan, et tullu siihen vielä tossa. Et tuossakaan, ei saatana. Kolmekymmentäkuusi. I've been promoted. Battle back. Yeah. Oi, oliko se vieläkin ne Expa-jutut päällä? SV98. Onko SV98 hyvä? Pitää 15-1. Ykkönen 15-0. Niin, hei kahtokaa näitä tiimiä, että niin, mutta mie oli aina joku 5 enemmän. Joku 5 enemmän noita vielä. Hei, mulla oli KD1 jopa, jes. Mulla on, siis mies sai sillä niin paljon,